Keski-Suomen kotiseutumalli ja meidän kaikki seitsemän. Tämän mallin aikana asuminen kulkue tarkoittuu vuoden yläkerrassa ryhmän ohjaajien johdolla. Tänne juhlasalliin ja asettuu istumaan tai istuutuu tuohon penkeille. Sen jälkeen Eeva Kankari lukee meille päivän avauksen. Ja tämän jälkeen laulamme kysymyksessä 20 säteessä. Juttelu kaverin kanssa jatkuu tunnillakin välituntiaiheessa,
sen sijaan, että opettajan esittämä kysymys hyvästä elämästä tai eettisesti kestävistä ratkaisuista synnyttäisi vilkasta keskustelua. Aika usein löydän itseni miettimästä, mikä ihmeen takia juuri tähän hetkeen keskittyminen on vaikea. Mennyt tilanne voi toki mietityttää siksi, että se oli niin tärkeä. Tai koska toivoisin, että voisi jotenkin muuttaa sitä, mitä tuli sanottua ja tehtyä. Veikkaan, että tänään taaksepäin katsellaan ihmetellä, missä välissä siitä pienestä taaperosta, eskarista, murusta, oikein tuli tämä kaunis tai komea tuore ylioppilas. Olenko ehtinyt antaa riittävät kohteet elämään? Olenko ollut läsnä ja muistanut nauttia yhteisistä hetkistä? Etupenkeissä taitavat ajatukset suuntautua tulevaisuuteen. Sitten kun pääsit opiskelemaan, et oikein valtaisi enää odottaa sitä, että pääsit asumaan omillesi. Millainen mahtaa olla työtilanne alalla, jonka valitsit sitten kun valmistut? Sitten. Niin mitä sitten? Olet onnellinen, muutat maailmaa, rikastut, rakastut. Toivottavasti suunnitelmasi toteutuvat, toivottavasti unelma. Aina elämä ei suju suunnitelmien mukaan. Joskus joutuu luopumaan unelmasta tai valitsemaan sen varasuunnitelman. Näkökulmat täällä pohjanpöntön takana ja siellä eturivissä ovat varmaan aika erilaiset. Sinusta saattaa tuntua, että kaikki on menetetty, jos se suuri unelma ei toteutukaan tänä kesänä tai syksynä. Mutta uskon nyt tämän kerran opettajaa. Ei vessiä. Ensi vuonna. Tai sitä seuraavaa. Tai sitten löytyy joku uusi, vielä suurempi unelma, joka toteutuu. Olet vielä niin kovin nuori. Ja sinulla on koko elämä edessä. Törmäsin tätä puhetta valmistellessani suomalaiseen metsänhoitajaan Rolf Aabikin. Wikipedian mukaan Aabikista tuli kirjailija, kun hän sairastui 1900-luvun puolivälin tiedolla syöpään. Yksi sitaatti tähän häneltä. Täytyy nauttia taipaleesta, matkalla olossa, eikä vain aina varmata perinnepäässä. Haluaisin tällä sitaatilla avata sitä ajatusta, että tärkeämpää kuin haikailla mennyttä tai vain odottaa sitä parempaa tulevaisuutta, on elää juuri tässä hetkessä. Ei sitku tai muutku. Paljon elämää ja elämättä, jos ei pysähty nauttimaan käsillä olevassa hetkessä. Menetys on suuri, kun ei malta olla läsnä juuri näiden ihmisten kanssa. Päämäärä määrittää suuntaa, mutta jos kiinnittää katseen vain kauas, lähellä jää paljon näkemään. Siksi pitää nauttia matkan jokaisesta hetkestä. Siitäkin, joka on vaikea. Siitäkin, joka vie pois suunnitelmasta aaltoa. Ihmisenä kasvaminen, kun on elämänmittainen projekti. Menneistä voi oppia ja sisäisiä malleja voi muuttaa. Silloin muuttuu myös tapa tarkastella maailmaa.
Alun perin hyödyttömiltä tuntuneet asiat ovatkin tärkeitä joskus toisiin. Maailman muuttuminen ei olekaan kiinni maailmassa, vaan sinusta ja minusta. Ennen vanhan kodeista löytyi huoneen taulia, joihin oli käsin kirjailtu elämäviisauksia. Yhden niistä haluaisin tänään jättää muistolauseeksi niin juhlijoille kuin lomalle lähtiöille. Eilen on mennyt, huomisessa en tiedä, mutta tänään auttaa herkkä. Nykypäivän käännös suurkoon, kun painat laki päähäsi, kun vietät juhlaa, kun aloitat lomaa, nautit ja iloiset hetkessä, koko sydämessäsi. Seuraavan hetken täyttää yhteinen suvivirsi. Thank you.
Sitten Riemun ylioppilaat pääsivät ylioppilaiksi vuonna 1965. Vuoden suuria uutisaiheita olivat maailman ensimmäinen avaruuskävely, Vietnamin sodan laajeneminen sekä viljelysyhtiön tarinaa. Maailma muuttuu. Marsin pinnalle on lähetetty tutkimustarkoituksessa tutkijoita ja löytyjöitä. Mars One-yhtiön tavoitteena on perustaa 10 vuoden kuluttua siirtokunta Marsiin. Tosi tarjoakalla sinne matkustajille pelkästään menomatkan. Nuorilla on edessään paljon uusia asioita, jotka säilyvät samanlaisina vuosikymmenistä toiseen. Millaisen todistuksen saan? Mihin pääsen opiskelemaan? Saanko töitä? Lähdenkö armeijaan? Löydänkö asunnon? Lähestään aina elämässä ei käy niin, että asiat järjestyisivät ensi yrittämällä. Täytyy malttaa odottaa. Matkan varrella eteenpäin haasteet vastattavat. Asioihin on tarkoitettava päättäväisesti ja yhdessä aina uudestaan. Opimmeko elämän viisautta koskaan riittävästi? Arjen kiireissä emme aina huomaa arvostaa hyviä asioita, kuten terveyttä, läheisiä, koulutusta tai työtä, niin kun olemme menettämässä jonkin ihmisiä. Koulutus on suurten haasteiden yhdessä. Lukiokoulutuksessa on meneillään ajankohtaisia maakunnallisia ja valtakunnallisia kehittämishankkeita ja yhteistyökuulutuksia. Muutokset ovat sekä uhka että mahdollisuutta. Koulutusta aloitetaan suurin jopa niin tuhannen opiskelijan yksiköihin. Tällainen yhteisö on katsottu edulliseksi ja paljon mahdollisuuksia tarjottavaksi. Ylioppilaskirjoitukset sähköistyvät, opetussuunnitelmat uudistuvat ja tietotekninen osaaminen korostuu. Toivon, että juuri valitut valtakunnan päättäjät haluavat investoida mieluummin hyvään ja tasapuolisesti saavutettavaan koulutukseen, kun koulutuksen massatyöt on tuolta. Kirjoitin tätä puhetta ennen hallituksen säästöpakettia, jossa valitettavasti juuri koulutus on se, jossa tullaan katsomaan suuria suuntia. Kuitenkin saavutettavuus, laadukas lähiopetus ja jatkossa kurssitarjontaa monipuolistava verkko-opetus ovat pienen joukkueen palkkeja. Joukkueen painot liikunta ja kansainvälisyys ovat yhdessä. Kansainvälisyydestä mainittakoon saksan kielen opiskelijoiden matka Saksan Esseliin lokakuussa. Joulukuussa 34 opiskelijaa ja 3 opettajaa ranskalaisista Lapomeren kaupungista vierailivat koulussamme ja majoittuivat koteihin. Kevätlukukaudella saimme opettajavieraita Svenin Rauhken, Saksan Interfeitistä sekä Kaarin Itä-Rotiinista. Kirjalainen Nikola Saaminis-vuoro kävi esiintymässä koulutamme. Jakko oli päättymässä ranskalaisen heimin yli kuukauden kestänyt opiskelija vaikka koulutamme. Liikuntavalmennus kurssilaiset ovat jatkaneet yhteistyötä paikallisten urheiluseurojen sekä Talvivaaran urheiluopiston kanssa. Eräänlaisena painopistealueena voidaan pitää myös keskikoulun maanpuolustuspiirin järjestämää lukion kakkosluokkalaisille suunnattua maanpuolustuskurssia, joka toteutettiin tänä keväänä 20. kerralla. Lukion tuotuinen kalenteriprojekti oli tuottoissa tänäkin vuonna ja osoitti, että teistä opiskelijoista löytyy jälleen vahvaa yrittäjä henkeä. Projektin vuokoilla tuettiin kaikille alueillamme kansainvälisyyttä ja liikuntavalmennusta sekä vanhojen kanssa. Yrittäjäisyys ovat vaatimuksien opiskelijoiden yhtenäisesti suunnitteena ja toteutuna koulun tapahtuma toimintaa. Mielenkiintoinen koko koulukeskusta koskeva tapahtuma oli auringonimennyksen seuraaminen maaliskuussa. Tehdä tulevia ylioppilaiden menestys oli hyvä viime syksyn ja tämän kevään ylioppilaskirjoituksissa. Kiitos menestyksestä kuuluu opettajille, jotka ovat antaneet laadukasta lähtöpäsikka opiskelijoille sekä työpisteille.
suorituksestanne ja venymiskyvyssänne vaativassa koulutuksessa. Haluan vielä välittää teille muutamia toivotusanoja. Laita tänään päätäsi laukolakiin tunnustuksena uudistuksesta, osoituksena menestyksestä ja todisteena hyvästä saavutuksesta. Laukolaki on muistuttamassa sinua elämän viisauksista, joita kerää mukaan. On sinusta kiinni, miten lahti tai viisaus pysyvät mukaan. Pidä itsestäsi huolta, olet selviytyjä. Tämän jälkeen tulee stipendien perustamisen osa-aine. Ensiksi stipendien. L.C. Varkola, Kentti Jussi, Kyntinen Ronna, Leppäkorti Kulja, Manila Elma, Silti Elina. L.C. Joutsa, Kautta Joutsa, Järvinen Anna, Kuitunen Riku, Mantila Otto, Salonen Helvi. L.C. Joutsa, Harjula Panni, Hankia Hanna, Pieniä Marika, Helma Pettini. L.C. Uhanka, Ahennatti Jaakko, Aulion Reko, Sytmän Säästöpankki, Joutsan konttori K.V. Hyviä, Joutsan seutu Saarikkaan, Joutsan seutun Palveseura R.I. Tarvonen Kaksi, Joutsan lukuinen oppilaskunta Virrantatilma, Joutsan yrittäjän Alkustiheen Yliä Marika, Riemon ylioppilaat Tamminen Kyllä. Sitten mitali ja kunniakirja. Eli nyt lahjoitetaan rystysormus ja pyydän Keski-Suomen osuuspankin hallituksen jäsenen Pekka Lantilan tänne paikalle ojentamaan nämä rystysormukset. Yksi sormuksen.
Värjekontakti Finland RF Saarke Taru. Pohjola Nuuden, Halperin Ilja, Pieminen Marika, Synkelina.
Hyvät uudet ylioppilaat, arvoisa lakiehdotuslave. Lämpimät onnittelut tänään lakitettaville ylioppilaille. Olette suorittaneet ison urakan kunnialla loppuun ja ansainneet sen mukaiset juhlat. Uskon muistavani sen tunteen, jonka me tämän päivän riemuylioppilaat aistimme silloin 50 vuotta sitten. Siinä yhdistyi valtava riemu ja toisaalta haike. Olihan pitkään yhdessä opiskellut todella hyvähenkinen luokka hajautumassa ja nousemassa siilleen kohti uusia haasteita. Taskussa monet ovet avaava tutkinto ja todistus. Kilpailu jatko-opintopaikoista ei ollut silloin niin kova kuin tänään, koska meitä valmistui tuolloin noin 15 000. Teitä on nyt 27 000. Ylioppilastutkinnon suorittaminen oli tuolloin hyvin erilainen ja kankea prosessi. Kaikki aineet kirjoitettiin samalla kertaa. Ja arvosanavaihtoehtoja oli vain laudastus, cum laude, approbatus ja tietysti hylätty improbatus. Yhdestä 9 pisteen virheestä meni laudastus. Asteikko oli melko jyrkkä ja raju. Me kuulimme viimekeväisten riemuylioppilaiden kanssa koulun niin sanottuihin harjoituskappaleisiin. Mutta näilläkin lähtökohdilla on hyvin selvitty. Sotien jälkeen syntyneinä elämämme on ollut alusta saakka yrittämistä ja työntekoa ja usein vaatimattomissa oloissa selviytymistä. Lapset opetettiin tuolloin vastuun kantamiseen, kuriin ja Herran suhteeseen. 4 kansakouluvuoden jälkeen oli oppikouluun pyrkiminen. Kannatusyhdistyksen rakentama ja ylläpitämä koulu joutui toimijakseen perimään korkeinta mahdollista lukukausimaksua, jonka vuoksi kaikilla perheillä ei ollut varaa laittaa lapsiaan oppikouluun. Toisaalta pääsykokeet karsivat ankarasti joukkoa. Meitä vuonna 1957 oppikoulun aloittaneita hyväksyttiin ensimmäiselle luokalle 46 oppilasta, eli täysin ylisuuri luokka. Tavoitteena oli kuitenkin rinnakkaisluokan muodostaminen myöhemmin määrätyn järjestelyyn. Ja se toteutuikin muualla opintonsa aloittaneiden palattua joustaan ja 2 luokan oppimäärän 1 vuodessa suorittaneiden avulla. Eli muodostettiin ensimmäiset rinnakkaisluokat. Vanha Juttalan talon hirsistä rakennettu puukoulu myllytien varrella kävi vähitellen ahtaaksi, josta syystä opetusta annettiin muun muassa vanhalla rukoushuoneella, jota Annan kammariksi kutsutaan, ja liikuntatunnit nuorisoseuran taululla. Puukoulun meijerinpuoleiseen päätyi istutettu Tammi, joka on koulun ikäinen, oli rehtorin silmäterä, johon kajoaminen oli ankarasti kielletty. Puu ansaitsee tulla opinpuuna suojelluksi, koska sitä on viime vuosina käsitelty melko rajuin leikkauksin. Oppikoulun saaminen johtaa ja ensimmäisen koulutalon rakentaminen oli joutsalaisen sivistystahdon näyttö, johon kannatusyhdistys teki kaikkensa. Oppilaat olivat jo silloin monella tapaa mukana aivan fyysisessä työssä, kuten muun muassa vanhojen nallojen oikaisemisessa. Tilanahtaus ja haave lukion saamista olivat syynä uuden koulutalon saamiseen. Tähän vuonna 1961 valmistuneeseen taloon muutti siis koko Joutsan yhteiskoulun väki syyskuun alussa 1961, jolloin myös lukio-opetus alkoi. Talo oli unelmien täyttymys.
vaurioittamista tai jälkiä ei saanut tulla, eikä niitä syntynyt missään määrin. Tilanne on nykyisellään aika toisenlainen. Kaikki arvostivat uusia hyviä koulutiloja, joiden eteen oli yhdessä tehty paljon työtä. Ainutlaatuiseksi varainhankinnan teki se, että opettajien johdolla ja ohjauksella oli syksyllä 1960 toteutettu niin sanottu tempauskierros Joutsan ja Luhanman eri kylillä ja kylätaloilla. Tässä oma liemuylioppilasluokkani panos oli suuri orkesterin, soittajien ja meidän laulajatyttöjen kautta. Varsinainen hitti oli kuitenkin opettajan Charleston, jonka opettaja pari Jaakko Ahonen ja Eija Syvänen, Touko Perko ja Kirsikka Meinander ja Heimo Latvat ja Vappu Mäenpää esistivät 30-luvun asuihin sormustautuneina. Lahjoituskiskoilla kerättiin rahaa Pulpetti- ja pianorahastoon. Pulpetti-lahjoituksia kertyi yli 100 ja piano oli käytössä koulun viikkiäisessä. Pulpetin lahjoittaneista on erillinen taulu edelleen nähtävänä koulun seinällä, tosin nyt kyllä tuolla käytävän puolella. Lopuksi oli vielä vanhempien lahjoittamien tuotteiden huutokauppa. Kaikki tämä kertoo koulun hyvästä hengestä ja iloisesta yhdessä toimimisesta yhteisen tavoitteen eteen. Kouluviikko oli tuolloin 6-päiväinen ja linja-autovuorot vähäisiä. Tästä johtuen iso osa oppilaista joutui asumaan kirkolla koulukortteerissa. Koti-ikävä vaivasi alaluokkalaisia, vaikka majoittavat perheet kohtelivat lapsia hyvin. Itsekin asuin koulukortteerissa 4 ensimmäistä keskikouluvuotta, kunnes perheemme otti maatilan kirkonkylän lähistöltä ja koulun käynti helpottui. Lukioluokkia aloittamassa oli 24 nuorta tätä ilmoitettua. Vaihtuvuutta luokassa oli 2 suuntaan. 8. eli nykyisen lukion 3. meitä oli 20, joista 18 valmistui keväällä ja 2 syksyllä. Olemme kokoontuneet säännöllisesti 5 vuoden välein ja kerran koko lukion 3 ensimmäisen luokan kesken vuonna 2004. Olimme kuin yhtä perhettä, koska ystäviä ja kavereita oli kaikilla 3 luokalla. En käy kuvailemaan opettajiamme, koska ensimmäisen riemuylioppilasluokan Matti Niukkanen teki sen viime kylään taitavasti. Totean, että rehtori Luostola oli kuin pappa meille, mukava ja leppoisa, tarpeen vaatiessa lujakin. Luokavalvojamme Vappu Mäenpää oli nuori, monitaitoinen kielten opettaja, joka on ollut mukana luokkakokouksessamme. Erityismaininnan hän ansaitsee myös vanhojen tanssien ohjaamisesta ja esittämisestä ensimmäisten oppiaisten aikaan. Haluan tämän sanoa, koska aina on tietoa, että ei ole ennen tanssittu näitä. On tanssittu, olin mukana. Matematiikkalinjan valoja Heimo Latva oli mainio opettaja ja musiikin taitaja. Eversti Kauranen ja Heimo Latva pitivät kurin ja järjestyksen yllä sitä tarvitseville. Riemuylioppilaiden joukossa on koulun ensimmäinen vaihto-oppilas, lahjakas Lauri Sarilinna, joka Amerikan vuoden jälkeen liittyy joukkoomme. Luokassamme asuu 2 pysyvästi ulkomailla, toinen Yhdysvalloissa ja toinen Saksassa. Onpa 2 jotain jäisyyttä. Sairaudet ja yhteen sattumat ovat estäneet muutamien mukaan tuon. Lukiokoulutuksen ylle on otettu monenlaisia uhkia, muun muassa
oppilasmäärien suhteen, aivan kuten rehtori kertoi. Samalla kun valtion tukeminen linja-autovuorojen määrää on vähennetty. On ollut todella suuri vahinko, että varomattoman uutisoinnin kautta on synnytetty kuva Joutsan lukion loppumisesta. Tämä kävi selvästi ilmi 5 vuoden takaisessa kokoontumisessamme, jossa riemunliottuvat juhlat ei uskottu koskaan toteutua. Mutta tänään me ollaan täällä. Tuoreiden tietojen mukaan näitä järjestämislupien haku on toivottavasti ainaisesti haudattu, mutta taloudessa valtiovalta joutuu nipistämään. Samalla pyrkien kuitenkin siihen, että koulut ottaisivat erilaisia kehittämisaskeleita. Kustannusjakso on siis edelleen edessä, minkä vuoksi monenlaiset yhteistyötarkastelut ovat paikallaan. Lukio-opetus ei Joutsassa lopu. Sen takaa sijaitimme etäällä Jyväskylässä ja suuressa lukiottomassa aukossa. Sijaitseminen suuressa lukiottomassa aukossa. Lukiokoulussa tarkasteltaessa on muistettava myös, että sillä on merkittävä synergiavaikutus peruskoulun opetuksen tasoon. Ja myöskin säästöjen hakuun nämä on oiva kokonaisuus aina tässä kasvattavan ja valittavan. Tämä koulu on hyvä tasoinen, seudullinen yleislukio, joka pystyy tarjoamaan myös keskitason opiskelijalle väylän ja tuen ylioppilaaksi. Toisaalta se on antanut mahdollisuuden myös huippusuorituksiin ja edelleen akateemisiin opintoihin, mistä tohtoritutkintojen suuri määrä tällä hetkellä, noin 50, on hyvä todiste. Joutsan yhteiskoulu täyttää ensi vuonna 70 vuotta. Lukio jatkaa yhteiskoulun kunniakkaita perinteitä. Viime aikoina on noussut esiin mahdollisuus muuttaa nimi takaisin Joutsan yhteiskouluksi. Ryhmäläisten mallin mukaan. Asialla on monta puolta ja se vaatii oman prosessinsa, mutta aika näyttää. Tärkeintä on kuitenkin muistaa juhlistaa nämä pyöreät vuodet, koska asia on joutsalaisittain suuri arvoinen ja koulun oppilaille tärkeä. Samalla lukio saa tarvitsemansa maansa huomiota ja markkinointiapua. Kiitän koulua riemuylioppilaisten puolesta kutsusta. Haluamme antaa tämän kevään ylioppilaalle 200 € senttistipendin hyvästä kehityksestä opinnoista. Onnea Tuure! Lukion tulos. 2359 ylioppilasta, josta 47 tohtoria, on hieno tulos. Voin omalta osaltani todistaa myös opetuksen laadusta sillä, että perheemme kaikki 3 lasta ovat selviytyneet hyvällä menestyksellä ylioppilaiksi tästä koulusta, yksi jopa täyskokumalla. Onnea ja menestystä ja kaikkea hyvää eteenpäin Joutsan lukiolle. Ja pyydän tänne kanssani jakamaan 3A-luokan
Liisa Ojaa ja Matti Niemeä. Ensimmäisenä todistuksen ja Matti Niemeä tulee kiinnostaa. Thank you.
Immonen Sonja.
Marin Oopi.
Kiitoksia, Samuli. Thank you.
Thank you.
symboloimaan sitä, että lukion yleisesti tai niin jälkeen ansiosta olemme nyt sisällä huipussa. Olemme siis viimeinen ylioppilas. Ylioppilastutkinto avaa paljon uusia ohjeja jatkoa ajatellen. Ja jokaisella meitä on varmasti näkylemään siitä, mikä seuraa tulevaa. Opajauttaa tutkita aiheesta ammattikoulussa, ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa. Toiset pitää hieman kaukaa opiskelussa, käydä perintötöissä tai vaikkapa aina. Yhteistä meillä kaikilla on kuitenkin se, että yhteinen aika meillä on sanonut, jossa alkaa olla opiskelussa. Ja se tuntuu jopa hieman surulliselta, kun ajattelen, että ensi syksynä en saakka enää astella sitään terveellisen opista. Ja aloittaa jälleen uutta lukuvuotta tämän oppilaisen opiskelussa. Kyllä minä todellakin nautin suuri kiitos siitä kuuluu koko henkilökunnalle, erityisen rakkaille opettajille. Kiitos, että opastatte meidät läpi lukiovuosina, vaikka ei valmistukaan ollut aina helppo. On mahdollista, että en aina kuulee neuvojen tärkeistä tai vähemmän tärkeistä asioista. Saattaa myös olla, että yhtä tai kaksi teet lähinnä säätiössä kunnostumaan ja asioiden tekee mielestäni kannattaa. Olemme kuitenkin pohjattoman kiitollisia kaikista siitä, mitä olette meidän eteen tehneet. Ilman teitä ei ole tämän kuluneen vuodessa olisi olleet ainakin minun elämäni parasta aikaa. Kaikkein paras asia lukiovuodessani olivat kuitenkin ne ihmiset, joiden kanssa kaalattiin läpi nämä tapahtuma-aikaa vuodessa. Olemme tulleet pitkän matkan sekäläisen porukasta, joka tänne saatui syksyllä 2012. Hautalaiset omana porukkanaan, johtolaiset omanaan sekä yksi kiven kovaitettu jolla. Me olemme kolme vuotta sitten voin tutkua, koska hyviä, läheisiä ja toivottavasti elinikäisiä ystäviä kerkeää niin lyhyesti, että saamme. Ja nyt edessäni istuu valkoiset lakit päässä joukko ihmisiä ja tulen kutsua parhaiksi ystävistäni niin koulutuksessa kuin sinun ulkopuolella. Lukuvuosina mahtui yhteydessä. Selvisimme läpi vanhojen tanssien ja avioliiton. Osa meistä kävi Lontoossa siinä osana kansainvälisessä tuessa. Tuli onnistumisia ja voittua. Vedotaan pohdimme yhdessä kanituveliin kanssa elämään suurempia kysymyksiä. Kuten onko Nalle henkilö, tai puhutaanko tutki vai keskikoulussa. Joskus taas meidän niin sanotusti loukkua usko omaan tekemiseen, ja näytti sillä, että yrittävän tahti on vaarassa. Mutta yhdessä jatkamme taivaltamme läpi hyvien ja huoneen aikaa. Tämä kyseiset huonot, nämä kyseiset hyvät ja huonot ajat ovat nyt 3 vuoden ajan valmistaneet meitä tulevaa. Elämme aikuisuuteen siirtymisen aikaa, jolloin siirtymistä vietty aika ja kerätty kokemus tulevat varmasti jatkumaan tämmöisessä. Olemme saaneet harjoitella vastuun ottamista omista asioistamme. Olemme päässeet harjoittelemaan sosiaalista kanssakäymistä erilaisissa tilanteissa. Lisäksi olemme tietysti opiskelleet ja keränneet tietoa, jota tulemme tarvitsemaan tulevaisuudessa. Oli kyse sitten derivoinnissa, ekosysteemissä tai yhteiskunnan toiminnassa tai vaikkapa oppimismenetelmien ymmärtämisessä. Mutta tänään kun ylpeänä varkoittaja kantaa poistamme tästä rakennuksesta ja jatkamme kukin omaan suuntaan, minä ainakin olen hyvällä omalla tunnolla sanoa, etten juurikaan pelkää tulevaa tai etten te tapahtuu seuraavaksi. Sillä mitä ikinä elää päästäkään eteen heittää tai mitä ikinä sinut viekään, tiedän olevani valmis. Sillä olemmehan saaneet loppuelämään ajattelen parhaan mahdollisen valmiuksen johtamiseksi.
aika nousemaan tänne näyttelylle onnittelua varten. Tämän jälkeen on ylioppilaiden yhteiskuva tuossa takanallisessa kaikessa. Ja sen jälkeen näihin menettiin vuonna kävelemään jotain aikaa. Jos ylioppilaat voivat ottaa näitä pitäkkiviä, niin kuukuen jälkeen käydä kohtaan.